Ja mä oon Satu Aherto, ja tämä webinaari on toki niin kuin NLP-koulutuksen markkinointia varten, mutta minkä takia OP-webinaari? Niin sen takia, että mun oma tausta on siellä opettajuudessa. Mä puhun, että mulla on niin kuin 2 elämänuraa, että mä oon ollut ensimmäisen uraani liki 20 vuotta erityisopetuksessa, ja nyt tämä jälkimmäinen ura on sitten, että mä toimin psykoterapeuttina. Ja opet vielä sitten senkin vuoksi niin kuin kohderyhmänä, että mä itse opiskelin NLP:n silloin, kun mä olin erityisluokan opettajana, ja mä huomasin ne hyödyt suoraan työssä, mitä NLP-opinnot toi. Niin sen takia mä haluan tätä niin kuin NLP:tä markkinoida kasvatusalan ihmisille ja opetusalan ihmisille. Pitäisikö mun sanoa vielä itsestäni jotain muuta? Ei kai. Joo, ei, nyt mä menen tähän NLP-asiaan. NLP on kokoelma menetelmiä, alati kehittyviä menetelmiä, ja miksi ne alati kehittyy, että miksi ne ei sitten kerralla ollut niin kuin täydellisiä? No sen takia, että ihmiset muuttuu ja kehittyy, ja niin kuin, tutkimusmenetelmät muuttuu ja kehittyy. NLP on käynnistynyt Jenkeissä 70-luvulla, ja varmaankin tiedätte, että ei 70-luvulla ollut vielä semmoisia aivokuvantamiskeinoja, mitä tänä päivänä on. Niin kuin että silloin on niin kuin toimittu niin, että on mallitettu taitavuutta, on tutkittu ihmisiä, jotka onnistuu jossakin asiassa, sitä sanotaan mallittamiseksi. Ja sitten nykyään niitä asioita, mitkä silloin on tutkittu ja löydetty tässä vuosikymmenien varrella, niin nykyään niitä voidaan sitten niin kuin tieteen ja tutkimuksen keinoin todentaa. Mutta että niin kuin, sen takia NLP:tä on joskus kyseenalaistettu, että kun ei niin kuin ihmisyyttä, tämmöisiä humaaneja taitoja, niin niitä ei ole pystynyt oikein kuvantamaan, niin kuin mittaamaan tieteellisesti. Niin sitten jotkut sanoivat, että se on ihan huuhaata pilipalja, että ei semmoista ole olemassakaan. Mutta että tosiaankin tämä perustuu siihen, että on mallitettu taitavuutta. Minkä takia tämä on lähtenyt terapeuttien mallittamisesta, että minkä takia joku terapeutti saa parempia tuloksia kuin joku toinen. Niin sitten on löydetty siihen semmoisia niin kuin kaavoja tai malleja, ja sitten niitä on alettu kouluttaa. Ja Jenkkilästä lähtöisin, niin sitten kaikki on tietenkin tapahtunut silleen, yliopisto-opiskelijat, jotka ovat alkaneet tutkia asioita, niin ovat alkaneet kehittää NLP:tä tutkimaan näitä asioita. Eli muun muassa John Grinder, joka on ollut kielitieteilijä, NLP:ssä on paljon kielimalleja, ja sitten Richard Bandler, joka on opiskellut muun muassa psykologiaa, niin he ovat alkaneet tutkia näitä inhimillisiä taitoja ja sitten löytäneet just niitä malleja, että mitä voi sitten viedä eteenpäin. Ja NLP-kirjaimet tulee sanoista neuro, eli hermosto, aisti- ja hermojärjestelmä, linguistic, eli kielellisyys, ja programming, eli ohjelmointi tai toimintamalli tai toimintamallin kehittäminen. Meille suomen kielessä ei ole oikein niin kuin semmoista hyvää vastennetta NLP:lle, että meilläkin puhutaan neurolingvistisestä prosessoinnista, että se on semmoinen yleismaailmallinen käsite, kaikkialla maailmassa puhutaan NLP:stä. Ja minkä takia NLP viehättää mua, niin johtuu siitä, että NLP:ssä on semmoisia perusolettamuksia ja arvoja, jotka sopii mulle. Että tykkään siitä, että kun on lähdetty ihmistä mallittamaan, niin tämä ei ole sitten mikään semmoinen jotenkin ulkoapäin tuleva päälle liimattu juttu,
vaan niin kuin meistä ihmisistä, meissä kaikissa on jo NLP. Että sitten kun mä tässä kertoilen näitä asioita, niin sä huomaat, että ai se on NLP:tä, en mä tiennytkään. Niin, koska se on tosiaan meistä ihmisistä lähtöisin, niin me kaikki tehdään jo NLP:tä. Me ei vaan tiedä, että meillä ei ole vielä nimiä niille, niin kuin, tai sanoja niille meidän, että miksi, kuinka me toimitaan. Niin se on musta niin, semmoinen miellyttävää, että tosiaankin kyse on meistä ihmisistä. Ja NLP:n perusolettamuksessa onkin muun muassa semmoinen, että jos joku ihminen pystyy siihen, niin toinen ihminen pystyy siihen myöskin. Tietysti on niin kuin erona, että jos on vaikka jotain vaikka vammaisuutta, niin ei niin kuin, jos on niin kuin Rembrandt, joka on maalannut käsillään, niin joku kädetön ei voi maalata käsillään, mutta voi maalata silti. Olipa vähän karu esimerkki. Mutta että jos niin kun vaikka tykkää tanssimisesta, niin mikään ei estä sitä, että etteikö voisi olla vaikka prima ballerina, vaikka, vaikka ei ole niin kuin syntynyt prima ballerinaksi, niin että jos kerran joku pystyy tanssimaan balettia niin, että pääsee prima ballerinaksi, niin silloin kaikille meille, jotka voimme tanssia balettia, niin se on mahdollista, jos me halutaan. Ja se on musta tosi semmoista armollista, että niin joo, että mä voin, jos mä haluan. Aina, ei kaikkea tarvitse haluta, mutta että sä voit kokeilla monia asioita. Tämä tosiaan käynnistyi tuolla Jenkkilässä 70-luvulla ja ensimmäinen koulutus maailmalla on ollut silloin 70-luvun lopulla 78 ja Suomessa on ollut koulutusta 85 vuodesta lähtien ja Suomen NLP-yhdistys on perustettu 90 ja minusta on kiva, että edelleen on osa perustajajäsenistä toimii edelleen niin kuin NLP:n kouluttajina ja kirjoittaa kirjoja NLP:stä ja niin kuin, että ihmiset tosiaan pysyy NLP:n äärellä, kun siihen on kerran niin kuin asettautunut. Niin, mitä nämä nuorukaiset sitten alkoivat tutkia? Niin he ovat niin kuin näissä inhimillisissä tutkimuksissaan käyttäneet taustateorioina muun muassa systeemiteoriaa, eli että miten kaikki vaikuttaa kaikkeen, mitä on asioiden väliset suhteet. He ovat käyttäneet informaatioteoriaa, he ovat käyttäneet konstruktivismia, tutkineet sen avulla, eli mitkä on niin kuin asioiden rakenteet, miten mielessä jotkut asiat muodostuu. Kielitiedettä ja sitten kognitiivista psykologiaa, eli ajatus, tunne ja toiminta. Ja he mallittivat ensiksi perheterapeutti Virginia Satiria ja hahmoterapian kehittäjää Fritz Perlsiä ja hypnoterapeutti Milton H. Ericksonia. Ja Miltonin viitataan tosi paljon edelleen sekä hypnoosipiireissä että NLP-piireissä. Mutta jos Milton H. Erickson olisi edelleen nytten terapeuttina toimiva henkilö, niin hän olisi kyllä menettänyt oikeutensa, kun hänellä on niin semmoisia raflaavia keinoja. Mutta että ihan ne ovat olleet hyvin toimivia, mutta että voisi olla, että nykyisin tulisi kenkää jostain Valvirasta, kun toimisi sillä tavalla kuin Milton H. Erickson on toiminut. Ja tosiaan niin kun puhutaan menetelmistä, jotka kehittyvät kaiken aikaa ja nyt puhutaan, että meillä on neljäs NLP-sukupolvi meneillään. Mä tuossa jo kerroin noista perusolettamuksista sen, että meissä kaikissa on kaikki, tai että jos
yksi ihminen pystyy tekemään, niin silloin joku toinenkin ihminen voi pystyä siihen. Mutta että muita perusoletuksia muun muassa NLP:ssä on, että meillä on kartta ja maasto. Eli joskus kun sä ihmettelet, että minkä takia me ei niinku oikein ymmärretä toisiamme. Miksi niinku me yritetään puhua samasta asiasta, mutta me puhutaan, niin kun me ei niinku oikein ymmärretä ja ei niinku kohdata. Ja, että ton kanssa on tosi hankala kommunikoida. Niin voi olla, että te puhutte tosiaan niin kun siitä samasta maastosta, niistä samoista oppilaista tai lapsista tai nuorista, mutta teillä on erilaiset kartat. Eli se minun karttani muodostuu minun uskomuksista ja ajatuksista ja ennakkokäsityksistä, joita voi tietenkin myöskin ennakkoluuloiksikin sanoa. Ja sitten taas se sinun karttasi muodostuu sinun ennakkokäsityksistä ja kokemuksista ja siitä, mitä sinä osaat ja tiedät. Ja sitten sen takia meillä ei välttämättä se keskustelu lähde sujumaan, koska ollaan niin kuin eri kartalla. Ja NLP:ssä pyritään opettamaan, kouluttamaan siihen, että sä löydät sitä toisesta ihmisestä, sen toisen ihmisen kartasta vihjeitä ja vinkkejä, miten sä voit pyrkiä sen toiseen kartalle niin, että se kommunikointi helpottuu. Ja sille mä ajattelen, että tämä on niin kuin ihmistyössä, mitä nyt oletettavasti kaikki te, jotka olette siellä kuuntelemassa, niin tämä on niin kuin tosi tärkeä asia, että voi löytää semmoisen asian, että niin kuin pystyy ymmärtämään sitä toista. Ne oppilaat ei aina, ja vanhemmat ei aina osaa sanottaa asioita, mutta kun sä opit kuuntelemaan semmoisia pieniä vinkkejä ja vihjeitä ja merkkejä, sitä sanastoa, mitä se henkilö, kenen kanssa olet tekemisessä, niin käyttää, niin sä pystyt pääsemään sen toiseen kartalle ja sillä tavalla luomaan sitä hyvää yhteyttä. Ja tietysti niin kun kasvatuksen ja opetuksen kyseessä ollessa, niin hyvä yhteys on kyllä aika merkittävä tekijä. Sitten tärkeä oppi mulle NLP:ssä oli myöskin semmoinen, että on vain palautetta. Me ollaan aikaisemmin puhuttu, että on ruusuja ja risuja ja on kiittävää palautetta ja korjaavaa palautetta, mutta NLP:ssä ajatellaan tosi ihanan inhimillisesti, että on vain palautetta. Että jos joku toimii, niin hyvä, sillä mennään. Jos jokin ei toimi, niin sitten kokeillaan jotain muuta. Mutta että se ei ole niin kuin, että olipas epäonnistuminen tai jotakin, vaan se on vain niin kuin kertynyttä informaatiota. Tämä homma ei toiminut näin, pitää kokeilla jotain muuta, ehkä se toimii sillä tavalla. Ja sitten niin kuin tosiaan karttuu tieto, että no toi homma ei toiminut tässä tilanteessa. Eli että musta sitä niin kuin, me pelätään paljon niin kuin kritiikkiä, niin mä ajattelen sen niin, että sen suhteen kannattaa ollakin niin kuin aika rauhallinen ja luoda sitä turvaa, että tämä on palautetta, että joo, toi homma ei toiminut tämän ihmisen kanssa, mutta että onpa hyvä, nyt mä tiedän sen, niin en tee tätä enää uudelleen, vaan voin kokeilla jotain muuta. Eli joskus vaikka uupuneena ihminen saattaa ajatella, että mä oon niin kuin täysin paska ja epäonnistunut ja huono ihminen ja ammattitaidoton ja kykenemätön ja kaikkea, mutta että ei, se oli vaan palautetta ja nyt mä voin kokeilla jotain muuta ja mulla on mahdollisuus onnistua. Sitten kun sanoin, että komppaa mun arvoihin, niin ihmisarvo. NLP:ssä meillä kaikilla ihmisillä on arvo, ilman muuta ihmisarvo. Ja päräyttävää sille niin kuin erityisluokan opettajana, joka ei välttämättä ole kaikenlaisten kivasti asettautuvien pilttien kanssa tekemisissä, niin mulle päräyttävää oli myöskin se, että NLP:ssä väitetään, että kaikella käyttäytymisellä on positiivinen tarkoitus.
piti pikkasen aikaa miettiä, kun ajatteli niitä joitakin oppilaita, jotka kovasti kaipaavat minun jotenkin ikävää huomiota. Mutta että niin, ehkä sillä ei-toivotulla käyttäytymisellä saattoi saada kuitenkin sitä huomiota sieltä aikuiselta. Ja jotenkin sen ajatteleminen, että kaiken käyttäytymisen takana on positiivinen tarkoitus, niin helpotti mun oloa opettajana luokassa, kun sitähän saattoi joskus ajatella, että toi on vaan niin kuin ilkeä toi, että se haluaa nyt niin kuin häiritä. Mutta ei, kun sillä on positiivinen tarkoitus, sillä vaan ei ole nyt vielä muuta taitoa, muuta kykyä koittaa saada sitä huomiota kuin tuo, mitä mä nyt en justiin toivoisi. Eli kukin meistä tekee parhaansa aina kulloinkin käytössä olevilla resursseilla, sillä mitä me osataan. Teille piti antaa pieni hiljainen arvostuksen hetki. Jokainen meistä tekee parhaansa jokaisessa tilanteessa niillä resursseilla, jotka meillä siinä hetkessä on käytössä. Eli sitten se huonosti käyttäytyvä lapsi ja nuorikin, niin se tekee parhaansa siinä hetkessä. Mikä auttaisi häntä toimimaan toisin? No siinä taas sitten me aikuiset voidaan koittaa auttaa. NLP:ssä puhutaan myöskin, kun on se neuro, niin se tarkoittaa aistijärjestelmää, niin NLP:ssä pidetään hyvin tärkeänä myöskin sen huomioimista, että mitä aistikanavaa me mieluiten käytetään. Kullakin meillä tuppaa olemaan joku vahva, eli jotkut meistä tykkää katsella asioita ja asiat jää mieleen, kun me nähdään kuvissa ja vaikka kaavioissa tai piirroksina, niin me hahmotetaan maailmaa katsomalla. Puhutaan visuaalisista ihmisistä. Jos osa meistä haluaa kuulla asioita, eli on kiva, kun saa niin kuin kaikessa rauhassa kuunnella, ja silloin puhutaan auditiivisista ihmisistä. Mulla itsellä on niin vahvana toi visuaalinen puoli, että kun mä menen konserttiin, niin mun kannattaa sulkea silmät, koska muuten mä jään ihastelemaan sitä soittamisen taitoa niin, että mä menetän osan sitä musiikista. Että minut niin kun näkee konserttisalissa sitten silmät kiinni, koska sitten mä haluan ottaa sen musiikin kokonaan. Sitten on ihmisiä, jolle niin kuin tunteminen, tuntemukset, vaikka että täällä vetää tai täällä on kuuma tai että miltäköhän toi asia tuntuu. Puhutaan kinesteettisistä ihmisistä. Ja se ei ole vain semmoista ulkoista tuntemista, vaan se on myöskin sisäistä tuntemista, että miltä musta tuntuu nyt opiskella tätä asiaa. Niin että tämmöisiäkin asioita kannattaa huomioida luokkahuoneessa. Silloin erityisluokan opettaja aikoina, niin mä olin jostakin lukenut, että keltainen lisää oppimista tai helpottaa, vaikuttaa hyvällä tavalla mielialaan ja oppimiseen, niin voitte arvata sitten, minkä värisiä erilaisia somisteita ja koristeita. Mä käytin paljon sitten keltaista kartonkia, missä oli sitten avainsanoja vaikka, että opin tai osaan. Ja mulla oli keltainen kynttilälyhty, että tulee keltaisia asioita sieltä luokkahuoneesta oppilaiden silmiin, niin tulee hyvät tunteet niille kinesteettisille ja visuaalisille tyypeille. Meidän aistijärjestelmään kuuluu myöskin hajuaisti, oligatorinen aisti ja makuaisti, gustatorinen aisti. Ja sitten osa porukoista on, NLP:ssä puhutaan AD:stä, eli auditiivis-digitaaliset ihmiset, joita me sanottaisiin sitten tälleen suomeksi loogisjärkeviksi. Eli henkilö, joka vaikka tässä tilanteessa toivoisi, että olisi niin kuin semmoinen esityslista, että
19.00, aloitus 19.05, se ja tämä asia, 19.27, tuo ja tuo asia, että on niin kuin semmoinen selkeä järjestys ja perustellut mielipiteet ja muuta, niin tämmöiset ihmiset ovat loogis-järkeviä. Ja nyt ei kannata sitten niin kuin silleen jotenkin arvottaa, että mä haluaisin olla loogis-järkevää, että semmoiset ihmiset on varmaan tosi fiksuja, että kun mä nyt on tämmöinen visuaalinen ja taiteellinen, niin voi että, niin ei, vaan niin kuin meissä kaikissa on näitä kaikkia ominaisuuksia, mutta joku meille on semmoinen lempparijärjestelmä. Ja se lempparijärjestelmä voi olla ihan kuulkaa kiinni sitä sun hermostotyypistä. Että voi olla, että vaikka kuinka niin kuin treenaisit, niin silti pysyt sitten siinä taiteilijatyyppisenä, että saat ehkä niin kuin lisättyä vaikka loogisjärkeviä piirteitä, mutta silti se, vaikka se visuaalisuus, mitä nyt käytin tässä esimerkkinä, niin pysyy vahvana. Eli tämä niin kuin, koita olla vertailematta itseäsi toisiin, koska sulla on ne sun omat vahvuudet ja sä oot ihan loistava just semmosena, vaikka joskus harmittaakin, että kun tuolla toisella menee jotenkin paremmin tai joku asia näyttää sujuvan hänellä helpommin, niin voi olla, että sä et silti halua sitten sen tyypin sitä heikkoa kohtaa, vaan että sä tuutkin ihan hyvin toimeen sun vahvuuksien ja sun heikkojen kohtien kanssa. Ja meillä kaikilla on myöskin semmoisia heikkoja kohtia. Eli tämä on vaan semmoista ihmisten erilaisuutta, eikä mikään kilpailu. Mutta tosiaan, että NLP-koulutuksilla on pyrkimys auttaa meitä ihmisiä tulemaan toimeen paremmin toisten ihmisten kanssa ja myöskin itsemme kanssa. Mä oon miettinyt sitä, että mulla ei ole siihen vastausta, mutta oon miettinyt sitä, että kuinka nopeasti olisinkaan palannut loppuun, erityisluokanopettajana olen siis palannut loppuun, niin kuinka nopeasti se olisi tapahtunut ilman NLPtä? No nyt sitten mä oon miettinyt sitä, että onko se hyvä vai huono asia, että tuli myöhemmin, kun mun ajatus oli, että jos ei olisi ollut NLP-keinoja, niin olisin ehkä niin kuin kaatunut jo sitten varhemmin sillä uralla. Mutta että tavallaan, että menikö NLP vuoksi pidempään? No meni varmasti, mutta se, että menikö niin kuin jotenkin huonompaan suuntaan tai muuta, niin sitä mä en silti usko. Että mä niin kuin ajattelen niin, että NLP-taidot, NLP-menetelmät auttaa myöskin semmoiseen pitkään ja kestävään työelämään, työhyvinvoinnin lisäämiseen. Ja jo esimerkiksi, niin kuin sanoin tuossa, että kun tulee uusi näkemys, että toi häirikkö ei olekaan niin kuin tahallaan tuolla tavalla, vaan se tekee nyt parhaansa. Mutta mitä se niin kuin tavoittelee? Ja sen voi ottaa sitten selville hyvällä tavalla. Ja sitten multa loppuu se ärsytys siitä, että kun se on tuommoinen ikävä tyyppi. Ai niin, se tekee parhaansa. Niin tämmöisillä asioilla on niin kuin mun mielestä suuri merkitys siinä niin kuin työhyvinvoinnissa ja myöskin siinä ihmisten kohtaamisessa, että opetus- ja kasvatusalan ihmiset on paljon tekemisissä rikkinäisten lasten ja nuorten kanssa ja aikuistenkin. Niin silloin kun sulla on niin kuin jotenkin hyvät taustaoletukset, lähtökohtaisesti jotenkin kivat ajatukset, sä pyrit semmoiseen hyvään kommunikaatioon ja sä saat myöskin enemmän niitä hyviä vastauksia, eli se kommunikaation toimivuus palkitsee. Sulla tulee hyviä kohtaamisia niiden lasten ja nuorten kanssa. Sä voit huomata, että ne lapset ja nuoret liittyy suhun, kun sä otat niin kuin sitä kontaktia hyvällä tavalla. Että jos meillä on niin kuin tuomio mielestä, tuolla tulee taas toi kurjen räkänokka, niin se lapsi tietää sen meidän asenteen. Mutta kun me huomataan sen kurjan räkänokan lisäksi, että niin joo, että se on kyllä tosi taitava vitsiniekka. Ja sitten me otetaankin vastaan se vitsiniekka. Tuolta tulee se vitsiniekka, joka ei siis ole luokan pelle, vaan sillä vaan on niinku
käsittämätön huumorintaju, luontainen taipumus niin kuin huomata tilanteissa komiikka. Niin se muuttuu heti se kohtaaminen. Eli kukaan meistä ei ole pelkästään jotakin, vaan me ollaan niin kuin erilaisten ominaisuuksien summa tai yhteenkertymä. Eli ei ole pakko valita sitä ikävää piirrettä, vaan sä voit pyrkiä löytämään sen kivan piirteen ja sillä tavalla tukea sitä kommunikaatiota, koska se toinen huomaa, että sä arvostat ja sulla on pyrkimys hyvään, niin sillä on niin kuin myöskin sitten pyrkimys hyvään. Se tekee parhaansa niillä taidoilla, mitkä sillä on, ja ne taidothan sitten karttuu, kun se saa olla tekemisissä henkilön kanssa, joka arvostaa niitä taitoja, joka pyrkii auttamaan, joka on kiinnostunut siitä henkilöstä eikä vaan sen jostakin ikävästä piirteestä. Mä mietin, että nyt voisi ehkä mä oon jo kertonut muutamia esimerkkejä siitä mun erityisluokan opettaja-ajoilta, mutta voisin vielä avata muutamia asioita. Vaikkapa NLP:n kielimallit. Kun tuossa äsken käytiin sitä päräyttävää, että minua päräytti se ja tämä, niin päräytti myöskin se, että mehän ollaan usein totuttu siihen, että sä oot kyllä ihan kiva jäädä odottamaan, että milloin tulee mutta. Ja sittenhän sitä käytetään myöskin, että sä oot ihan kiva, mutta mä en tykkää tosta ja tosta asiasta, jolloin se koko kivuus katosi jonnekin sen mutta-sanan myötä. Ja kun mä en ollut itse tajunnut, että tosiaankin nehän voi laittaa toisinpäin. Että no tänään meni vähän pipariksi, mutta onneksi useimpina päivinä onnistuu. Niin silloinhan se oppilas, lapsi ja nuori on saanut niin kuin palautteen, että no tänään ei mennyt ihan silleen sukkana, mutta onneksi muulloin onnistuu. Ja sitten se lisäksi luo sitä uskoa, että hei mä voin onnistua. Että no tänään nyt ei mennyt ihan putkeen, mutta onneksi noin yleensä niin kuin sujuu paljon paremmin. Niin silloinhan se lisää myöskin toiveikkuutta. Eli se lapsi ja nuori, jonka sä kohtaat, niin haluaakin olla sen luottamuksen arvoinen. Hei, se sanoo mulle, että mä useimmiten onnistun. Totta vieköön se lapsi ja nuori yrittää parhaansa vielä enemmän kuin tähän saakka. Että jotenkin että oikein niin kuin ihmetytti, että miten hän on ollut tajunnut, että sen mutta-sanan voi pistää tavallaan siihen alkuun ja sitten niin kuin, että ei niin kuin vähennä sitä kivan palautteen alkuosaa tai jopa mitätöisi sitä. Ja tosiaan semmoinen, että kun NLP:ssä puhutaan toiveikkuudesta ja tulevaisuudesta, niin semmoinen, että kieltä voi käyttää myöskin niin, että se tosiaan niin kuin vahvistaa sitä lasta ja nuorta, että hei, kato sä onnistuit tässä. Mitäköhän muuta sä vielä osaat, kun tämäkin meni näin hienosti. Ja tietysti sen lapsen uteliaisuus herää siitä, että mitäköhän muuta hän osaa. Tosi traumatisoitunut lapsi ja nuori voi kyllä laittaa hanttiin, kun tuommoista ottaa puheeksi. Tulee liian kuvat paineet ja kun on oppinut epäonnistumaan, niin sitten ei niin kuin haluakaan yrittää, koska jos mä nyt epäonnistun, niin mä en ole edes yrittänyt, niin ei ole niin kallis se epäonnistuminen, niin iso juttu. Mutta jos mä nyt yritän ja mä epäonnistun, niin se on niin kuin isompi juttu. Mutta että mun kokemuksen mukaan niin lapset ja nuoret alkaa pikkuhiljaa sulaa sitten siihen, kun positiivisesti sanottaa, että vaikka he olisivat oppineet epäonnistumaan, niin tulee pikkuhiljaa rohkeutta siihen onnistumiseenkin. Et silloin niin kun meiltä aikuiset tarvitaan vaan niin kun kärsivällisyyttä siihen, että me uudelleen ja uudelleen kerrotaan niitä
hyviä ominaisuuksia ja luodaan sitä toivoa. Matematiikan tunnilla, sehän on semmoinen klassinen haastava aine, niin turhautunut oppilas sanoi, että kun mä en niin kuin osaa näitä. Sitten sanoi, että hei, kato, tuossa on noin, oliko nyt 4 tai 5 tehtävää, että kato nyt noin, että kun mä tiedän, että sä osaat ne, että mä en anna sulle semmoisia tehtäviä, mitä sä et osaa, että mä tiedän, että sä osaat noin. Oppilas tuumasi, että tulkoon vaan, joo, lunta tupa ja jäitä porstua. Mä olin niin kuin purskahtaa nauruun. Se oli niin mainio sitten. Se niin kuin rupesi siihen matematiikkaan, ryhtyi taistelemaan matematiikan tehtävien kanssa. Ja ne kaikki meni ihan hyvin. Mutta että hänellä oli niin kuin epäonnistumisia sen verran, että se uskomus oli, että en mä osaa näitä. Että niin pieni asia, että hei, mä tiedän, että sä osaat. En mä anna sulle semmoisia liian vaikeita hommia. Niin auttoi häntä, tulkoon vaan lunta tupaa ja jäitä porstua. Tuntematonta sotilasta oli hän katsonut, tämä 4-luokkalainen poika. Sitten oli sellainen oppilas, josta ei avustajan kanssa oikein saatu selvää, että onko hän lintu vai kala vai mitä. Että aina kun oltiin, että nyt lähtee, niin hän lensi kuin saippua niin kuin lipes kädestä ja otteesta. Ja piti taas yrittää miettiä, että milläköhän konstilla nyt päästäisiin niin kuin käsiksi joihinkin asioihin, mitä tarvitsisi saada aikaiseksi. Niin joskus sitten, kun oli niin kuin jo 159 miljoonaa keinoa kokeillut, niin saattoi olla hieman turhauttavaa yrittää keksiä sitten se 159. ensimmäinen miljoonas. Meniköhän se noin oikein, niin keino. Niin sitten mä NLP-koulutuksessa opin semmoisen, että mulla voi olla voimavaroja käytössäni aivan erityisesti, kun mä menen kohtaamaan sitä oppilasta. Eli mä ajattelin, että mä tarvitsen rauhallisuutta ja mä tarvitsen kärsivällisyyttä ja mä tarvitsen rautalankaa ja mitäköhän muuta siinä oli, jotenkin positiivisia odotuksia tai jotain muuta, että näitä mä tarvin, kun mä menen kohtaamaan tuota oppilasta, josta on todella vaikea saada otetta, että aina hän lipesi niin kuin tosiaan saippua olisi lennähtänyt, niin tälleen tietoisena niistä voimavaroista, jotka mä olin ihan itse niin kuin kuvitellut siihen mun ympärille, niin mun oli helpompaa kohdata se oppilas, joka tietenkin tarkoitti, että sitten se vuorovaikutus on niin kuin helpompaa. Siinä ei ole sellaista latautuneisuutta kuin, että mitä nyt taas, että nyt taas 159 miljoonas ensimmäinen kerran, etkö vieläkään tajua. Niin sen sijasta meneekin niin kuin silleen, että hei, katsotaan tätä vielä tälleen. Katsotaan tätä vielä tolleen. Niin silloin niin kun, silleen opettajana ja kasvattajana voi kokea ehkä, niin kun, ehkä enemmän semmoisia onnistumisen elämyksiä kuin mitä ilman sitä, että olisi tietoinen niistä voimavaroista, joita on käytössä. Ja koska me ollaan inhimillisiä ihmisiä, niin meissä on kaikki. Se, jota sä ihailet jossakin toisessa, sen rauhallisuutta, niin sussa on se, että sä et pysty nimeämään sen toisen hienoja ominaisuuksia, ellei sä tunnista niitä ollenkaan. Niin silleen ei tarvi olla huolissaan, että kun toi osaa sen asian niin hyvin, mutta kun mä en osaa. Vaan niin kuin, toihan niin kuin, missä tilanteessa mä oon rauhallinen, kun toi on noin rauhallinen. Ai niin, ja mä olin silloin tosi rauhallinen, kun. Ja sitten sä tiedät, että ai niin, on mussakin rauhallisuus, vaikka se ei ole se mun määräävin piirre tai niin kuin selkein piirre, niin mulla on rauhallisuus. Että mä voin niin kuin luottaa siihen, että hankalissa tilanteissa mä saan rauhallisuusvoimavaran käyttöön. Ja toi oli nyt ihan semmoisena esimerkkinä. Mutta tosiaankin, että kun sä pystyt mielikuvittelemaan jonkin voimavaran, niin silloin
sulla on se olemassa. Mitä? Juu. Että sä et tunnista semmoista ominaisuutta, semmoista voimavaraa, jota sulla ei ole. Se jää sulta huomaamatta. Niin silloin se, jonka sä huomaat, sä tunnistat, niin sä tunnistat sen, koska sulla on se. Sä et ehkä ole aina sitä tietoinen, mutta sulla on se. Ja sä voit silleen koota itsellesi voimavaroja ympärille eri tilanteisiin, eri voimavaroja tai kokonaisen rykelmän voimavaroja, että sitten mennä sen haastavan tilanteen, haastavan ihmisen kanssa yhdessä kohti parempaa lopputulemaa. Oli semmoinen äiti, te jotka olette kasvatus- ja opetusalalla, niin tiedätte varsut ja hopsit ja hoiksit ja kolmikantakeskustelut ja niin edespäin. Niin sitten kun niitä hoikseja sorvattiin ja kolmikantakeskusteluja käytiin, niin oli semmoinen äiti, joka tuntui, että me niin kuin pelataan niin kuin vastakkaisissa joukkoissa. Meillä ei olekaan niin kuin sama tavoite. Että se äiti jotenkin tuntui aina jotenkin puolustautuvan tai hyökkäävän, että oli niin kuin kauhean vaikea saada semmoista rakentavaa, hyvää yhteyttä aikaiseksi. Ja sitten mä ajattelin, että nyt on taas tämä hoiksi, että nyt mulla on tarpeeksi monta kertaa jo ollut niin kuin haastavaa, että nyt pitää olla jotakin keinoja. Niin nyt mä opetan sulle tämmöisen sormiankkuroinnin. NLP:ssä puhutaan ankkuroinnista, kun jokin toivottu ominaisuus niin kun asennetaan itseen. On hassua sanoa tuolla tavalla. Eli no vaikka se rauhallisuus, että tarvitsee sitä rauhallisuutta, mutta mä oon aina niin kauhean levoton, mutta milloin on ollut rauhallinen? Ja kun sen palauttaa mieleen, sen ei tarvitse mitenkään liittyä opetukseen ja kasvatukseen, mutta jossakin tilanteessa on ollut rauhallinen, niin kun sen palauttaa mieleen, niin löytyy se voimavara. Ja jos taas tuntuu, että en ikinä ole ollut, niin sitten voi mielikuvitella, millaista se olisi ollut, kun olisin ollut rauhallinen. Meidän aivot ei tiedä, että mikä on totta ja mikä on tarua. Että jos pystyt mielikuvittelemaan itsesi rauhalliseksi, niin sun aivot uskoo, että on se kokenut rauhaa. Niin tuohon hoikspalaveriin mennessä mä ajattelin, että nyt tarvitaan konsteja. Ja mä otin käsiankkurin. Mä en muista ihan täsmälleen, mitkä ne mun ankkuroimat ominaisuudet oli, mutta että niin kuin tyyli vaikka just, että pysyn rauhallisena. Ja mulla on suuret korvat, eli mä kuulen sen äidin huolen. Ja mä huomaan, että mä oon ammatillinen, että nyt kun se antaa jotain ikävää palautetta, niin se ei ole palaute sadulle, vaan se on palaute sille opettajalle. Ja sitten, että mä osaan puhua semmoista kieltä, että se äiti ymmärtää. Ja sitten oli joku ominaisuus. Ja sitten nämä kaikki puristetaan tälleen yhteen. Ja sitten kun mä menin luokkahuoneeseen odottamaan sitä vanhempaa, illalla oli keskustelu, niin sitten mä vaan niin kuin muistutin itseni tästä. Ja se meni hyvin. Silloin musta tuntui, mä sain sille sanottuakin, että hei, että me pelataan tässä samaan maaliin. Että me ollaan niin kuin samaa joukkoa, että me halutaan sun lapselle hyvää, kumpikin. Että meillä on yhteiset tavoitteet tässä. Niin sitten niin kuin meillä onnistuikin sitten sillä kertaa, siitä hoiksista jäi hyvä mieli, että ei oltukaan niin kuin vastakkainasettelussa, vaan meillä meni hyvin. Eli mieti, minkä voimavaran, minkä ominaisuuden sä tarvit johonkin tilanteeseen. Ei sen tarvitse olla haastava tilannekaan, joku tilanne. Ja sitten sä mielikuvittelet sen. Nyt mä käytän sitä rauhallisuutta jälleen tässä esimerkkinä, että milloin sä oot ollut rauhallinen. Sitten sä voimistat sitä rauhallisuutta, sikäli kun näet sen kuvana, niin tuot sen lähemmäs ja suurennat sitä ja kirkastat sen värejä ja elämöit sitä
kehossa. Yksi NLP-kouluttaja sanoi, että kierit siinä kuin hevonen kaurapellossa. Eli täysin rinnoin niin kun nautit siitä rauhallisuuden tunteesta. Ja kun se on parasta mahdollista ikinä, niin sitten sä puserrat sen siihen sormeen, mihin sä haluat. Ja tosiaan, jos et ole ikinä koskaan milloinkaan kokenut rauhallisuutta, niin sä voit mielikuvitella sen, että minkälainen sä olisit rauhallisen. Siellä kesäisellä mökkilaiturilla vesi vähän liplattaa ja oi että, kylläpä on. Niin sä voit semmoisen mielikuvitella semmoisen tilanteen. Ja toikin oli nyt vaan mun esimerkki. Ja sitten joku muu ominaisuus, minkä sä tarvitsisit. Ja milloin sulla on ollut sitä. Tai minkälaista olisi, jos sulla olisi se. Ja sitten puristat siihen. Eli tässä sulla on niin kuin 5 ominaisuudelle mahdollisuus. Sun ei tarvitse käyttää kaikkia. Sä voit käyttää vain 1 tai 2. Eikä tarvitsisi olla tuossa järjestyksessä, voit valita minkä sormen haluat. Mutta toi oli mulle niin kuin iso menetelmä. Mä käytin myöskin semmoisen taiteilijan valmentamisessa, kun hän meni esiintymään lavalle ja häntä jännitti, niin sitten me ankkuroimme hänellä sekä sormiankkurin että sitten niin kuin leikin, että hänellä oli esineenä sitten vaikkapa kynä, niin että sitten se kynä vielä muistutti sitten siitä, että hei, että sulla on kaikki tarvittava tässä. Ja hänen esiintymisensä meni tosi hienosti. Hän pääsi palkinnoille. Että näin me voidaan niin kuin tehdä omaksi hyväksi mielen kanssa töitä. Käyttää inhimillisiä keinoja niin kuin hyvään lopputulokseen. Ennen kuin mä kysyn kysymyksistä, niin mä kerron vielä tuosta NLP:n koulutuspolusta. Että mulle kävi niin, että kun kollegani Liisa kertoi, että on tämmöinen NLP, mä en ollut ikinä kuullutkaan siitä, mutta hän oli törmännyt NLP-kirjaan, niin hän sanoi, että tämä voisi olla semmoinen sun juttu. Ja mä ajattelin, no kerro vähän, että miten niin, että mikä juttu se nyt oikein on. Niin hän sanoi, että niin, että sä voit vaikka ankkuroida tuohon luokan kynnykseen niin, että aina kun sä meet luokkaan sen kynnyksen yli, niin sä oot hyvällä päällä. Loistava juttu, että todellakin on mun juttu, että mistä sitä saa. Ja siihen maailman aikaan, onko sieltä nyt jo 20 vuotta, on, joo, siihen maailman aikaan Rita Ahvenniemi edelleen kouluttaa Hämeenlinnassa, mutta että silloin Rita Ahvenniemi teki väitöskirjaa opettajien niin kuin työssä jaksamisesta ja niin kuin mentalisaation keinoista sen työssä jaksamisen suhteen, eli hän opetti rentoutustekniikoita ja NLPtä, niin sitten hakeuduin sinne Ritan koulutukseen, koska se tietenkin oli vähän vielä edullisempi, koska olimme tutkimusryhmässä ja lisäksi se kiinnosti, että se oli juurikin se opettajanäkökulma. Ja kun olin käynyt practitioner-koulutuksen, joka on ensimmäinen taso, niin sitten hakeuduin master practitioner-tasolle, jossa prackerillä, eli practitioner-tasolla tulee kaikki menetelmät. Masterilla niitä hieman syvennetään ja laajennetaan. Ja sitten seuraava taso on kouluttajataso, eli NLP Trainer. Ja siinä vaiheessa, jos haluaa NLP Traineriksi, niin ollaan associate trainereita ennen kuin päästään traineriksi, ja tämmöinen associate trainer on jonkun trainerin avustava kouluttaja sekä vähintään 1 prackerilla ja 1 masterilla, ja sitten tulee NLP traineriksi.
kun on NLP-trainer-koulutuksen tietenkin käynyt siinä aikaisemmin. Ja sitten on vielä trainers trainer, eli kouluttajien kouluttaja, ja sitä opiskellaan sitten, hetkinen, onko meillä Suomessa? On meillä Suomessakin trainers trainer-koulutusta, mutta että silloin kun se on tänne Suomeen tullut, niin trainers traineria on opiskeltu Jenkeissä. Ja Suomessa on NLP-yhdistys. Suosittelen lämpimästi tutustumaan ja liittymään, koska sillä se on 50 kieppeillä se jäsenmaksu, niin senhän sä saat tietenkin tulonhankkimiskuluissa verovähennyksiin, mutta sä saat koulutusta ympäri Suomen. On paikkakunta, jossa on lähikoulutusta, ja sitten niin kun ne lähikoulutukset useimmiten pidetään niin kuin semmoisena hybridikoulutuksena. Tuo hybridi johtuu nyt siitä, kun olen tätä koronaa sairastanut. Niin hybridi tuli kansan tietoisuuteen koronan myötä. Niin hybridinä niin, että voi olla verkossa ja voi olla paikan päällä. Tai sitten se koulutus voi olla verkossa. Niin nyt ei ole enää silleen kiinni, että asutko Helsingissä vai Utsjoella tai Vaasassa tai Joensuussa, vaan että nyt NLP on niin kuin mahdollista ympäri Suomen, koska sitä tapahtuu kuukausittain ja useamman kerrankin kuukaudessa mahdollisesti verkon välityksellä. Niin sä saat niin hyvää koulutusta sillä 50 ja sitten vielä laadukkaan mielilehden, että mun mielestä se on niin kuin erittäin hyvä investointi itseen. Ja toki sitten niitä koulutuksia on myöskin. Että jos haluat investoida vielä enemmän, niin sitten hakeudut practitioner-koulutukseen. Ja niitäkin löytyy sieltä Suomen NLP-yhdistyksen sivuilta, alkavat koulutukset. Sitten on törmännyt kysymykseen, että miksi joillakin on niin kuin viikon koulutus ja joillakin on sitten niin kuin vajaan vuoden mittainen koulutus. Niin se johtuu siitä, että mä oon tätä NLP-yhdistyksen koulukuntaa ja NLP-yhdistyksessä on tietyt kriteerit, minkälaiset koulutukset täyttää Suomen NLP-yhdistyksen kriteerit. Ja mä haluan toimia niiden mukaisesti. Ja sitten on niitä, ja ne on pitkiä koulutuksia, eli 16 päivää pitkälle ajalle, yleensä 2 päivää kuukaudessa pitkälle ajalle, että ihminen ehtii testata ja prosessoida, että me ei ehkä olla silleen tyhjiä tauluja, että kaadetaan päähän ja se on sitten siinä, vaan kyllä sitä tarvii hautoa ja testata ja kokeilla ja tehdä havaintoja. Mutta sitten on lyhyitä koulutuksia, joissa usein puhutaan, että on licensed practitioner vaikkapa. Ja silloin se tarkoittaa, että herra Bandler haluaa niistä lisenssimaksun, joka uusitaan sitten ymmärtääkseni vuosittain. Eli NLP-yhdistyksen ajatuksen mukaan NLPtä ei kukaan voi omia, koska se on meissä kaikissa. Ja sitten jotkut ihmiset ajattelee niin, että kyllä sen voi lisenssoida sen NLPn, että se on minun tuotteeni ja minä saan rahastaa sillä. Sori nyt, jos olette käyneet lyhyitä koulutuksia, niin tämä asenteeni. Mutta että mä ajattelen niin, että NLPtä opitaan vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa ja tosiaan semmoisen inhimillisen prosessiin menee jonkin aikaa, niin sen takia mä oon pitkän koulutuksen kannalla, että tuolla muualla Euroopassa, meillä Suomessa tätä ei ole hyväksytty terapian muodoksi, niin kuin psykoterapian muodoksi, mutta muualla päin Euroopassa, Keski- ja Etelä-Euroopassa on hyväksytty, niin silloin myöskin kun sä teet niitä harjoituksia, niin sä tuut niin kuin tehneeksi työtä oman kasvun eteen. Ja mun mielestä sekin on niin intensiivistä, että en mä ainakaan jaksaisi niin kuin viikkoa vetää putkeen semmoista intensiivistä NLP-työskentelyä, jossa mä käsittelen mun omia asioita ja sitten mun harjoituskaverin omia asioita. Hyvää harkkaa, joo, mutta että vähän tuhdissa paketissa. Näkemiin ja kuulemiin. Voit käydä tutkimassa kotisivuilta.
mitä siellä on milloinkin tekeillä. Tai sitten somessa seurata, mitä on tekeillä milloinkin. Mutta nyt kivaa alkanutta lukuvuotta. Voi hyvin, pidä huolta. Moi.